Hyvää päivää. Lapista nyt tällä kertaa. Olen täällä vähän niin kuin lomailemassa, mutta ensimmäinen viikko ainakin on mennyt ihan täysin töitten merkeissä öitä myöten, kun kerkesin lanseeraamaan noi uutuudet tuolla meiltä kapteenilta ja on ollut vähän kampanjaa, ihan hirveästi on lähetellyt kaiken näköisille pikkutubettajillekin paketteja arvosteluun ja ihan järkyttävä homma ja yhden pilkkikisankin pääsponsoriksi tässä tuli ryhdyttyä, niin on vähän ollut kiirusta, mutta siitä sitten myöhemmin. Mutta tää videon aihe, mun piti tää jo tehdä tuolla etelässä, mutta mulla meni viimeiset pari viikkoa, oli niin härdelliä, että öitä myöten hommia, että sai kaikki siellä tehtyä, että pääsi tänne vähän lähteä pohjoisiin rauhoittumaan. No katsotaan, kerkeekö kunnolla rauhoittua toivottavasti. Mitä on kysytty vuosia, jopa vuosikymmeniä, että mihin just se mun lemppari, tosi hyvä tuote on kadonnut, minkä takia se on poistunut kauppojen hyllyltä. Eihän me tietenkään tosi hyviä tuotteita ihan huviksemme poisteta ja osaan niistä tulee meillä itselläkin semmonen, että harmittaa oikein jättää pois, kun on niin hyvä tuote ja tiedetään, että sillä on aktiivisia käyttäjiä. Niin otetaan nyt esimerkiksi tää vaikka hunajainen kalamarinaadi. Se oli meillä pullossa ihan kauppojen hyllyllä myynnissä joskus 10 vuotta sitten. Ja sitä on siitä lähtien joka vuosi useamman kerran kysytään, että hei, mihin on kadonnut se hyvä hunajainen kalamarinaadi, että on käyttänyt sitä jo parikymmentä vuotta sitten. Niin hommahan perustuu siihen, että kun me pullotetaan noita kauppaan myyntiin, niin kyllä se on meneekistä pitkälti kiinni. Tehdään kuitenkin ihan teollisesti tavaraa. Me ei olla mikään nyrkkipaja, että tehdään keittiössä, otetaan joku pieni pönttö ja sitten ruvetaan käsipelillä pullottamaan. Ja se, että hommassa on järkeä, niin meidän täytyy tehdä oikeasti yhtä tuotetta aina semmonen iso, 200, vähintään kilon satsi. Tarkoittaa 400 pulloa. Niin tätäkin. Ja säilyvyyttä on vuosi. Sehän kuulostaa pitkältä se vuoden säilyvyys. Mutta jos se menekki on se 200 pulloa, niin laskutoimitukset ei mätsää. Meillä jää sitä tavaraa happanemaan. Eikä sekään nyt ole kaikkein pahin tilanne, että sitä jää meillä happanemaan. Mutta sitä saattaa jäädä kaupan hyllyyn happanemaan. Ja kaupoissa ei oikein tykätä sitä hävikistä. Ja mekään ei tykätä hävikistä. Niin tää on semmonen juttu, minkä takia usein noita joitain tuotteita niinku poistuu. Se on niinku se pääsyy. Et se menekki ei ole vaan riittävä. Ja sitä menekkiä oikeastaan tommosella, puhutaan joku hunajainen kalamarinaadi, niin kalan marinointi on silleen, että itse marinoi kalaa. Niin se on aika semmoista marginaalipuuhaa. Et aika monet, ketkä marinoi kalaa, niin on sitten semmosia kotikokkeja jotka tekee sen marinaadinkin alusta asti itse. Mä kyllä ymmärrän sen, että kyllä muakin harmittaa. On semmosia tiettyjä lempparituotteita, mitä on poistunut, mitä mä oon käyttänyt. Ei siis meidän tuotteita, ja muidenkin näin, mutta tää on semmoista. Sitten muita juttuja, mitkä saattaa aiheuttaa sen, että tuote häviää pois valikoimasta. Raaka-aineen saatavuuksissa on ollut tässä viime vuosina vaikeuksiakin, kun on tuolla maailmalla erilaisia tapahtumia ollut, niin se on joidenkin mausteiden ja tällaisten saatavuuteen vaikuttanut, niin semmoset saattaa välillä pudottaa tuotteita pois ja näin. Mä en ole edes kävelemässä mihinkään. Mä vaan ajattelen, että mä samalla tässä vähän läpytän, kun ollaan höpisemässä tässä, niin käy vähän mukavammin, kun samalla vähän kävelee. Sitten säädökset muuttuu myös. Nyt esimerkiksi on just tulossa se, että myös aluksi kiellettiin tietyt savuaromit. Ja nyt kielletään sitten loputkin savuaromit. Niin semmonen saattaisi aiheuttaa sen, että jos meidän joku tuote perustuisi pelkästään siihen, että siinä on reilusti savuaromia, niin se on vaan sit jätettävä pois. En nyt esimerkkejä kovin montaa keksi näistä tämmöisistä säädöksen muuttumisesta, mutta mä oon melko varma, että mä teen tästä aiheesta vielä paremmin sitten tuolla tehtaalla jossain kohtaa
videota. Pääsee tuotantopäällikkö ja meidän tuotekehityspäällikkö Heli myös mukaan vastailemaan näihin juttuihin. Mutta minkä takia mä halusin tehdä nyt tämmösen? Niin kyllä tässä mulla on taka-ajatuksia. Mainitsin tuosta hunajaisesta kalasta, niin kun mehän pistetään sitä kanisteriin, niin siitä kyljestä me voidaan pieniä eriä ottaa verkkokauppamyyntiin tonne maustekauppa.nettiin. Ne lupas, että me saadaan tälleen pop-up-tuotteina välillä laittaa ja semmosia pikkumääriä, että ne ei sitten happanisi sinne heidän hyllyyn. Niin semmoista pystytään tekemään. Että joku, ketä on odottanut sitä hunajasta kalaa pulloon, kun kuuta nousevaa, niin sitä saa. Toinen semmonen, mitä on paljon toivottu, ja sitten tulee auto. Ei oteta niitä ääniä tähän nyt mukaan. Siitä kanisterituotannon yhteydestä myös sellainen tuote kuin turkinpippuriöljy. Se on ollut tosi suosittu silleen ja sitä on pyydetty, että saisiko sitä pullossa. No sitäkin saa, kun noita öljyjä me ei oikein voida pullottaa, meidän pullotuslinjasto ei sovellu siihen, niin joudutaan käsipelillä sitten ottamaan. Mutta se on hyvä, että on tää maustekauppa.net yhteistyö nytten, niin saadaan siellä tämmösiä pop-up-tuotteita. Ja siihen liittyen nyt mä oon laittanut linkkiä tässä alla, jotenkin tulee tähän, että löydätte sen äänestyksen niistä meidän tuotteista, mitä me tehdään vaan kanisteriin tai ämpäriin, että mitä haluaisit ostaa pullossa maustekauppa.netistä. Ja nyt pääsee vaikuttamaan. Saa äänestää 3 lempparituotetta, että mitkä olisi sellaisia, mitä tahtoisit itse ostaa pulloa. Että tällaisia. Tää oli tämmönen nyt pikainen tästä aiheesta, noista, että miksi joku tuotteet häviää. Me tehdään tästä oikeasti vielä semmoinen syväluotaavampi juttu. Mutta nyt vähän niille, ketkä on ollut pettyneitä, että nämä tietyt tuotteet ei ole ollut pullossa tai on hävinnyt pullosta, niin nyt tulee ensiapua. Tämmönen.